Hyvää aprillipäivän iltaa, hyvä yleisö, ja tervetuloa tänne Kortesjärven Ylikylään valehtelemaan ja valehteluja kuuntelemaan. On hienoa nähdä taas kerran tämä valtaisa väkijoukko täällä meidän nuorisoseuralla. Se on aina yhtä mukava tunne, kun yleisö vuosivuoden jälkeen saapuu tänne suurin joukoin. Seuraavaksi kutsun tämän illan juontajan. Hänkin mukana jo ties kuinka monenetta kertaa, mutta joka kerta hän siihen kiireisen kansanedustajan kalenteriinsa aina löytää tilaa tälle valehtelun SM-kisalle. Ja niin tänäkin vuonna me ollaan saatu tänne juontajaksi kansanedustaja Susanna Haapoja Kauhavalta. Hyvää iltaa, arvoisa yleisö. Tervetuloa tänne valehtelun Suomen mestaruuskisoihin jälleen kerran. Hyvä yleisö, tänä iltana niin kuin aikaisempinakin vuosina loistava tuomaristo päättää, kuka osaa valehdella parhaiten. Tuomariston muodostavat Aulis Keisala Kuortaneelta. Jukka Vihriälä Nurmosta. Tuomariston puheenjohtajana ylimpänä kuruna Laura Jurkka Seinäjoelta. Sihteerinä Kortesjärven kunnanvaltuuston puheenjohtaja, tänne ei vähemmällä meriitillä pääse, Jussi Pahkajärvi. Seinäjoen Östermyyrästä on Pauli Perälä. Yksi valehtelun SM-kisojen osallistuja. Minkä takia tämä loot? Tämä on niin kuin kuuluu nyt jo perinteihin. Mä 97 aloitin ja joka vuosi oltu, niin ei tätä voi pois jättää. On voitettu ja hävitty ja oltu toisia ja kolmansia, mutta täällä on tosi hauska. Täällä on yleisö mukana, se on tänne tullut, ne nauttii. Mikä sun mielirooli on? No tällä hetkellä se on Aslak Soikkiapää. Ei voi erehtyä, se on lappilainen. Joo, lappalainen, se Kiimavaaralta. Kiimavaaralta, vääräsäärinen ja niin. Pikinen ja musta. 600 kilometriä, ei sitä Kiimavaarasta enää mitään ole merkitystä. Siellä on mitään vaaraa tulla Kiimahan, kun akkojen keski-ikä on siellä jo 74 vuotta. Hei hei! Mä tulin kertomaan meidän koulusta, kun mä oon meidän kylällä kuulkaa eniten lukenut mies. Kun mä kävin kahta ensimmäistä vuottakin, niin 6 vuotta, joo, eniten lukenut. Sitten kuule ne opettajat, ne oli siellä niin kauheita, kun uskonnon opettajakin rupesi multa kyselemään, että sanoppas Oskari, että niin mikä oli Jaakobin vaimojen nimet. No minähän siitä kysymyksestä arvasin, että 2 akkaa sillä oli ja sanon, että olisiko se ollut tuo Helle ja Vilu. Opettaja sanoi, mistä sä oot tämmöistä keksinyt? Minä että en minä mitään ole keksinyt, että mun katekismuksessa lukee ja minä otin oikein ja näytin sitä. Kato, siinä lukee päivällä. Jaakobia vaivas Helle ja yöllä kiusas Vilu, kuulkaa jo. Niin semmoista. Ja sitten kuulkaa, niin olihan meillä siellä se voimistelun opettaja. Se oli ollut oikein Ruotsissa. Se oli ylioppilasnarkomaanina, tuli sieltä meidän koululle voimistelun opettajaksi. Niin se sitten kuulkaa, se oli ilkeä kaas, niin se oli yksi vanha piika. Se oli jäänyt vanhaksi piiaksi sen takia, kun sen nimi oli Anna Mäki. Ja se aina tansseissa esitteli itsensä pojille, että terve, mä en Anna. Joo, ja sitten... Sitten kuulkaa, niin siellä tämä laskennon opettaja, kuulkaa, niin se opetti meille sitä laskentoa ja rosenttilaskua ja kaikkia, sanoi, että 60% tästä luokasta ei osaa rosenttilaskua ollenkaan. Kyllä se oli tyhmä, ei meitä ollut edes niin paljon. Ja sitten kuulkaa, siellä oli tämä biologian opettaja. Se oli, kuulkaa, mukava. Kysy sitten, jotta sanokaa nyt lapset, kun on semmoisia eri elementtejä kuin maa ja vesi ja ilma, että mitä muita elementtejä pukkaa mieleen, niin minä sanon heti, että kosken korva. Se on mikä elementti on. Minä sanon, kyllä se on. Ainakin meidän äiti sanoo, kun meidän isä ryyppää potullisen kosken korvaa, niin se on niin elementissä. Jo. En minä ainut ollut, joka siellä maatalossa töppäili. Sinne oli tullut semmoinen emännän siskollikka kaupungista. Eihän se reppana tiennyt maatalosta yhtään mitään. Eihän se edes tiennyt, että kuoriutuuko lampaanpoikaset munistaa vai saako ne vasikoita niin kuin kissa. Minä sitä koitin sitten vähän siinä opettaa ja ei se osannut lypsää, mutta oli yksi aamu mennyt, kuulkaa, 4 aamulla navettahan.
Isäntä kuulkaa kuudelta navettaan ja seisahtui niille jalansijoilleen, kun likka siellä lypsää. Likka pomppasi pystyyn ja sanoi, onko isäntä kovin yllättynyt, kun kaupunkilaislikka osaa näin komiasti lypsää? Kato, täällä on ämpärin vielä täynnä. Isäntä sanoi, oma aika ihmeissäni, mutta en puoliksikaan niin ihmeissä kuin se sonni, jota sä lypsät. Joo, semmoista siellä kuulkaa, mutta niin, onhan se, ei se niin helppoa ole ollut. Sittenhän se koulu taas alakas ja... Laura Jurkka päätuomarina. Miltä kisa näytti? Kisa oli hieno. Musta suomalainen suupalttius voi aika hyvin. Mä oon aina arvostanut tätä taitoa, että niinku, nyhjää tyhjästä ja tehdään jutun juurta ja kaikkea. Että mitä ne stand-upia tuodaan Suomeen ulkomailta. Mutta meillähän on ollut helppoheikit ja kaikki muut markkinamiehet, jotka on osannut sen taidon ja iät ja ajat. Mutta sitten ei ole tarvinnut edes harjoitella. Niin kuin monet sanoo, ettei niin. Harjoitella. No miltä tuo näyttää? Sä oot sinne riipustanut aivan hyvällä käsialalla muuten. Selvääkin saat. Kerro kyllä. Nyt, lähdetäänkö ykkösestä? Pauli Perälä oli ensimmäinen kilpailija. Musta hän oli hyvä tyyppi. Hän oli rakentanut kivan karakterin. Hän tuli sisään ja hänessä oli heti energiaa. Ja nyt täältä tulee ja täältä pesee. Ja siinä oli vaan ongelmana se, että mun mielestäni vitsi sinällään, niin kuin vitsin kerronta ei ole valhetta. Eli tämä on kuitenkin valehtelun Suomen mestaruuskisat, niin hän oli tämmöisiä vitsiä, jotka minäkin jopa tunnistin, että aha, nyt tulee tämä juttu. Että sinällänsä hän esitti ne taitavasti ja yleisöhän rakasti häntä, että siis se oli erittäin taitavasti esitetty. Hänen poikahahmonsa välillä hukkui sieltä, unohtui, että näyttelijän pitäisi kannatella sitä poikaa ja sitä pojan asennetta, niin ne olisi ehkä ne, se juttukin, koko esityskin olisi muuttunut toiseksi. Hän pikkusen unohti sen pojan välillä, mutta sitten se tuli taas takaisin. Aivan lopussa. Joo, että ihan hyvä veto. Onko sulla tapana valehdella aina? No silloin, kun se on tarpeellista, minä valehtelen, mutta en niin kuin tapanaan sitä vedä muuta kuin silloin tällöin. Niin hyvin harvoin? Hyvin harvoin. Mistäs päin mies on kotoasi? Ihan tästä paikalta, kilometrin päästä. Minä olen alkuperäinen ylikyläläinen, täällä elänyt ja kasvanut ja mahdan kuollakin. Me kävelin tämän saman kylän raittia pääsiäisen tienoilla naapurin pojan kanssa. Ja ajateltiin suuria, niin kuin ihmisen pitää kaikilla ikää ajatella. Ja naapuripoika sanoi, että ei kuule vaan kumma paikka, että mekin joudutaan vissiin joskus ottamaan itsellemme akka. Mä sanoin, että niin, kyllä se vissiin sellainen homma on, että niistä ruukataan. Ja sanoi, että hänen isä sanoi, että kyllä hänen ainakin oli niin kuin pakko. Mutta minä en siihen sen kummempaa sitten, mutta sitten samalla siihen ajoi meidän viereen auto ja sieltä Viatista tuli sitten kolme kauhovalaista nuorta miestä ja sanoi, että tietääkö pojat sanoo, että mihin on tanssia tänä iltana. Minä sanoin, että minä tiedän sen varmaan, että täällä Ylikylän seuroilla ei ole kuin siellä on lasit pimienä. Mutta lehdestä on lukenut, että ei ole Evijärvellä. Eikä ole myöskään Kauhavalla, mutta Lappajärvellä on, siellä kirkolla on tanssit. Ne sanoo, että voisitteko lähteä näyttämään, kun me ei oikein täältä osaa Lappajärvellä, emme ole täällä päin niin paljon liikkunut. Sitten kun me päästiin Kortesjärven pelliseen, niin siellä on se tänäkin päivänä sellainen ähkimutka. Niin se auto mennä tupsahti sitten sinne hankeen ja siihen se juuttuu. Ja kaikki miehet pihalle autosta. Yksi hyppäsi sinne. Se pitkä poika kauhoalainen sinne eteen ja yritti lykätä, mutta ei siitä mitään apua ollut. Ja sitten siinä vielä se oli talo ja siinä sitten tallirakennus ja isäntä siellä yösteli hevosiansa. Niin se uuti sieltä, että tarvittuuko pojat apua. Ja niin me, että jos teillä on raktori, niin siellä tarvittaa se. Joo, mutta hevonen on eilen ajoin härmäs ensimmäisellä palakinnolla Tamman kirjoihin. Ja kun minä tuun Kakulan kanssa sinne, pannaan kiinni, niin auto lähtee, jos ei kaikki, niin ainakin osa. Mitäs Laura Veikosta? Veikko oli ihana semmoinen niin kuin pohtija, pohdiskelija hahmo. Hän oli siinä mielessä vähän erilainen kuin meidän ensimmäinen kilpailija, eli Pauli Perälä. Hänellä oli hyvä valehtelumeininki, hän suurenteli, hän kertoi asiat niin, että ne oli hänelle edullisia ja muille niin kuin, ei niin edullisia. Eli siinä oli semmoista pohdiskelevaa ja se hänen kokonaisesityksensä oli oikein hyvä. Tämä on nyt tosiaan mennyt kolmas kerta ja se paras saavutus on kakkostila, mutta oli väärät tuomarit silloin. Katsotaan nyt oikeat tuomarit, kuinka äijän käy. No niin, hyvää päivää. Kuuluuko tämä? Ja näkyykin vai?
Jaha, pannaanpa sepallusta kiinni. No niin, oikein hassu hauskaa iltaa. Hyvät naiset ja herrat, ja minä Raamiro herran vatsasta hustura pil. Taas on niin mukavan näköistä ja itseäni paremmassa seurassa pitkästä aikaa. Isäni aina sanoi, että poikas nyt pyri kauniitten naisten ja vauraatten miesten seuraan. Ja nyt on taas se hetki tullut. Sitten minä yhdeltä tytöltä sinä kysyin, että minkäs ikäinen sinä nyt ootko sinä nyt jo 7 vuotta? Ei, sanoi, että hän on 10. Mä ajattelin, no ei uskoosi. Arvelepa vähän, että minkä ikäinen minä olen. No ei hän tiedä. Mä ajattelin, mä annan pikku vihje, että minä olen alla 100 vuoden. No eipä uskoosi. Minähän olin siellä härmäskin naisten tanssi, mutta en ikään mene, kun miehet rupesi kertomaan, jotta mitenkä siellä saa naisen kaatumaan. Potkaa se kepin pois alta, rupesi romina kuulumaan. No siinä kun aloitettiin tanssit alakas, niin siellä lesket eronneet ja karanneet, tosin niin hyökkäs kimppuun ja 4 naista hyökkäs. Mä jäin alimmaksi mun tekohampaa, kuulkaa vielä samalla reisulla. Mä että ei ikänä enää härvähän naisten tanssiin. Eiköhän portsarikin rupea vielä piruilemaan, siinä lähdönpä, että juoma raha. Mutta älä nyt helvetti rupea kesken työajan juomaan. Ei koskaan enää härmää, ei kannata mennä. Kuinka Arto pärjää? Rempseä sisääntulo. Ja siis vauhdikas ja energinen. Ja huuliharpun käyttö oli semmoinen hieno tehokeino siinä, että... Se sitoo sitä. Niinhän, niin, se sitoo parhaimmillaan ja hän sai myöskin niinku semmoista korvaa, niinku äänimaailma muuttui, kun ei ole pelkkää ihmisen puhetta. Pikkusen se pääsi se tarina hajoamaan, että se kokonaisuus koostui niin kuin useammasta pienestä tarinasta, kun tuomarin käsikirjassa sanotaan, että sen tarinan pitäisi olla jotenkin yhtenäinen alusta loppuun. Eli mun mielestä se varmaan rokotti vähän pisteitä. Ja lopussa mun mielestä se niin kuin esiintyjänäkin häneltä hajosi se että niin kuin lopettaminen oli vähän epämääräistä. Että tämmöinen hyvä veto, niin sen pitäisi loppua niin kuin semmoisen loppunousuun. Kun me olemme hyvin vähän kotona, olemme aina matkassa. Ja tätä edellisen esiintyminen oli Kiteellä, tuolla itärajalla, jossa sain sydänkohtauksen, mutta sain sieltä hyvää pontikkaa ja paranin. Mutta kun täällä oli ilmoitettu, että me esiinnymme täällä, meille tuli jumalaton kiire. Mutta meillä on hyvänkulkuinen auto, minä vetelin tuolla tulemaan sellaista 220, niin poika sanoo, vaari, mene takapenkille ja minä tuun sarviin, niin päästään ne Kortesjärvelle joskus. Justi, ajoo poika ojia pitkin. Ei ajanut, se on taitava kuski, se on mun opettamani. Ei saa korttia kyllä, mutta mitä sä jäis kortilla tehdä? Niin, ei hyvä. Mutta en mä kyllä ajamahan sitä päästänyt, kun... ja hyvin kerittiin tänne. Saatko sä oikeastaan suun vuoro ollekaan, kun tämä poika puhuu koko ajan? No en mä oikeastaan saa, mutta sitten kun se veti sen infarktin siihen, niin sai vähän siitä puhua toista pahaa selien takana. Komialta kirkolta Ylistarosta Olavi Kesti esiintyy seuraavaksi ja terveydenhuollon henkilökunnalle tiedoksi, että olkaa aivan rauhallisesti, joku voi olla vilunkia tässä seuraavassa esityksessä. Häntä avustaa Joni Jouppi. Hän on Hannes Mannisen varahenkilö, hän on samannäköinen. Tervetuloa, Olavi Kesti. Kiitoksia kutsusta. Aina ollaan valmi, kun tytöt kuuluu. Laulaapa lurauta, poika pikkunen näille, kun ei kukaan ole laulanut. Kaksipa poikaa kylän päästä ne komiasti liikkuu. Kaksipa poikaa kylän päästä ne komiasti liikkuu. Kultaset toi resori ja hopeasta pislai piippu. Kultaset toi resori ja hopeasta pislai piippu. Riittää, jos minulle laulat. Kerronpa teille tarinan tässä. Mä oon tämän pojan kanssa kulkenut pikkusen siellä sun täällä. Kauppahommat on ollut ja raha on ollut aina mielessä. Naiset me olemme unohtanut totaalisesti. Minä olen vanha ja hän on liian nuori. Isä oli Amerikkahan niin kuin 30-luvulla niitä lähti. Syytä en tiedä, minkä tähden lähti. Meitä oli 12 poikaa hänellä ja... Hän lähetti kaikille kultakellon. Ja tästä ei ole minun kohdallani ollut mitään muuta kuin harmia. Tämä on 3 kertaa varastettu ja joka kerta suotettu takaisin. Mutta nyt tämä jää Kortesjärvelle sitten. Se on aivan yksi viikon varma.
17-kivinen leijona. Niin tarkka kello, että viime pyhänä, kun just erättiin tätä aikaa auringon kanssa, vähän käännettiin eteenpäin, niin tästä kellosta tehtiin se aika. Kyllä tarkistettiin. Se oli ihan hauska esitys siinä mielessä, just, että käytettiin tätä niin kuin kahden ihmisen välistä dialogia, eri ikäiset, nuori ja vanha, ja niin tätä näytelmällisyyttähän täällä myös on toivottu näiltä esityksiltä. Eli siinä, mutta ne pojan laulut, niin ne oli hirveän kivat, niissä oli kivat sanotukset, että sanottajalle terveisiä. Ja ne oli vähän irralliset, ne ei oikein saanut sitten semmoista yhteisjuttua siinä syntymään. Mä haluan tuomarit niin kuin saada sellaiselle miettimään, että onko tämä totta vai valetta. Se kerrontatyyli yritän pitää niin totena kuin mahdollista. Mistä se muuten johtuu? Eikö se ole aika vaarallista, että Lapuan tiiste, joilla on sitten näitä valehtelijoita, joita niitä on nytkin kaksi täällä kisaamassa, ja Perälän Paulukin aika läheltä? Ei, se on ilmeisesti, sillä alueella on ihmisissä paljon tällaisia geenejä, jotka on kiedoja ihmisiä. Periytynyt ilmeisesti. Kuka teitä siellä uskoo? Me itse. Pankinjohtaja ja... Joo, kyllä. Huomenna aamulla sitten se osaporukka tuloo kuudenmais mun kanssa askarehille. Ja meillä on tosiaan toistakymmentä lehmää navetassa ja siellä on sikoja ja lampahia. Ja aamukahvin jälkeen me mennään sitten navettahan ja siellä on sitten, aloitetaan aamulypsyllä ja meillä on tosiaan käsin lypsy navetassa, jotta siitä pääsette heti niin kuin tähän elämykseen mukaan. Ja sitten voi olla, että siellä näyttää olevan sen kokoisia porsaita, jotta niitä pitää salavaa. Elikkä muna pois. No joo, sitten yksi porukka jää sitten pojan kanssa ajamahan sontaa. Meillä rupeaa olemaan tunkio niin paljon täynnä, jotta kahdella hevosella olisi tarkoitus lähteä viemään sontaa sinne peräkyrölle. Ja työkaluna meillä on siellä sontakuorman teos, niin sontatarikko ja kaatokanki. Se kanki tarkoittaa sitä, että kun se reki on pantu sontaa täyteen, niin se kangella kaadetaan, jotta ei tarvitse luoda sitä sontakuormaa tyhjäksi. Yllättävääkin. Hänessä nyt oli sitä pohjalaista jämäkkyyttä ja sitä suoruutta, että kun kertoo uutisen, niin se kyllä kuuluu niin kuin naapuripitäjän asti. Huumori oli sitten sitä, että kyllä mä ymmärrän pohjalaisen pokkakomiikan ja kyllä mä mielestäni tunnen pohjalaista huumoria. Hän ei jotenkin saanut siihen tarinaan sitä semmoista valehtelun herkuttelua tai tämmöistä, että mä odotin koko ajan, että hän pistää kesävieraat tekemään jotain ihan hirveätä työtä ja samaan aikaan vaimon kanssa vedetään päiväkahvit siinä, että itse pääsisi vähemmällä ja ne vieraat. Odotitko sitä Maajussille morsia hommaa tyyliä vähän? Ehkä jotain, mutta vaikka en katsonutkaan sarjaa. Mutta Veli Sipilän niin kun se hahmo oli hirveän luja ja hän oli johdonmukainen alusta loppuun asti. Ja nyt meillä on tässä seuraava esiintyjä, erittäin komi tällainen flanellinen pyjama, vai onko tämä pyjama? Se on flanellinen paita. Mikäs miehen nimi on? No mä oon Luoman Kauno ja aivan tästä kylältä kotoisin. Ja ikää on? No sitähän kertoi jo, että 67 on mittarista. Edellinen oli 69, täällä tuntuu olevan aika iäkästä porukkaa. Siis se on Kortesjärvellä, onko kisa ollut ennen tässä kisassa? No minä olen ollut joka kerta muutoin, mutta kun olen joskus voittanut, niin sitten on pitänyt olla sellainen yksi karanteenin vuosi. Ai siinä on sellaiset säännöt. Onko ne Hiihtoliiton vai kenenkä säännöt ne on? Ne on aivan täällä keksittyjä, että kyllä ne on aivan oman kyläiset säännöt. Joo. Minkälainen tarina sulla onko sä itse kirjoittanut? No minä en ole kirjoittanut, mutta itse minä olen aina sen tehnyt. Se on vaan sängys maattu seljällänsä ja järkeilty vähän ja sitten tuo juttu luo tuon perheen. Että sä verrat sen aivan lonkalta? No aivan lonkalta, en ole koskaan kirjoittanut. Viime kesänä yhtenä päivänä tuo mun nykyinen likkakaveri, joka on jo 40 vuotta ollut sama, sanoi, että ne pitää leipoa, mutta kun ei ole yhtään hiivaa. No minä arvasin, että muahan sinne tarkoitettiin, että pitäisi kauppaan lähteä ja mä sanoin, että minä menen ja hyppäsin pyörän päälle. No kun mä tulin tuossa kylällä, niin
Siinä kuulkaa yhden talon, no mä en vitti nimiä sanoa, Porstuanovi lenti seljällensä ja isäntä tuli edeltä ja emäntä perästä luuran kanssa. No minä katson, että kun ne joutuvat vakavampia aset, että se on paremmin sellainen ystävyysottelu. Mutta tuumasin, että kun oli tuttu mies, niin pitäisi mennä vähän apuja. Niin siinä kävi, että me sen isännän kanssa kahdestansa seisottiin suorasti vissen emännän edes ja emäntä sanoi, että kumpaa lyön este. Yleisö nauroi valehtelun SM-kisoissa. Koko sali hytkyy suorastaan. Erittäin hyvä tyyppi, Kauno Luoma Kortesjärveltä. Vai mitä? Kyllä, kyllä hän oli aikamoinen suvereeni pakkaus. Mulla lukee täällä muistaakseni mun muistiinpanossa, että hyvä veto alusta ja jatkuu vaan. Eli siinä ei tässä ole kauheasti mitään niin kuin moittimista, eikä musta oli kaikin puolin kutkuttava. Ja nimenomaan, että arkisista asioista tehtiin valheita ja niin kuin suurenneltiin ja näitä, niin se oli oikein raikasta katsottavaa. Eikä kotiapäin vedetty pätkääkään? Ei. Mä oon niin tuores ihminen vielä täällä Pohjanmaalla, että minä näitä poikia tuntenut. Et uskalla. Onko sä kuinka kova valehtelemaan? Tarpeen mukaan ja vähän ylikin. No koska ne tarpeet on? No päivittäin, sanotaan näin, että kyllä sitä on pajunköyttä syötetty elämänsä aikana aika paljon. Kelle sä sitä syötät? No se on semmoinen tapa, että mitä asiaa ei saa sanoa ihan suoraan. Ja kun sen sanotaan noin mutkan kautta, niin sehän on puolittain valetta. Kun ennen ukko ja akko makasivat rällyjä alla, niin pirtti viljely kukoisikin. Mutta kun siirryttiin keinokuitutäkkien alle, niin kaikki lähti menemään päin mäntyä. Ja se oli oikein tieteellisesti pystynyt todistamaan sen, mitä vastaväittelijäkään ei ollut pystynyt sitten kumoamaan. Että vällyt, kun ne neulotaan oikein, eli niihin pannaan uuhen nahkaa ja sitten taas pässin nahkaa tietty määrä ja ne neulotaan oikeaan järjestykseen. Ja kuinka tällaiset vällyt nuoren parin päällä ja miksei vanhankin parin päällä kehittää sellaista erotista höyryä tai seksuaalista kaasua, joka sitten vaikuttaa ihmisen aivolohkoihin tietyllä tavalla. Ja tähän olion korteon, kun alaiden päättäjät nyt sitten tarttuvat. Ja ne on luonneet lahjoittaa kaikille aviosäätyyn astuville uudet vällyt. Mutta kun vällyräätäleiden ammattikunta on kerinnyt kuolla sukupuutto, piti kouluttaa uusia vällyräätäleitä. Ja semmoiselta kurssilta minä nyt olen tulossa. Ja niin kuin kisälli näytteeksi, minä tämän Karvalakin sitten neuloin. Ja täytyy sanoa, että tämä nyt on ollut päässä, niin en tiedä, johtuuko se kevästä vai tästä Karvalakista, mutta kyllä aina on tyttäret mielessä kyllä. Ja en sano tämän enempää, eikä kyllä jouakaan, kun juhannukseen mennessä on neulottava 30 uudet vän. Jotta hei nyt sitten vaan. Alajärveltä, Hettijärveltä tuli tänne Arvo Penttilä. Oliko het hyvä? Kyllä, Arvo Penttiläkin oli hyvä. Täällä oli nimenomaan, mulla lukee, että tarina oli hyvä. Eli siinä oli just sitä kokonaisuutta siinä tarinassa. Hahmo oli hyvä. Ja alussa oli sitä pientä jännitystä ja semmoista, että se ei päässyt oikein vauhtiin se juttu. Mutta sitten kun hän pääsi vauhtiin, niin sitten se oli tosi hyvä. Ja hänellä oli erittäin hyvä tämä lopputäräys, eli loppunousu. Nimenomaan. Se mullakin otti oikein silmään kipiä. Niin ja korvaan. Ja sitten kun sen tajui, sitten rupesi naurattaa. Niin kuin pitääkin. Niin kuin pitää. Mikä sun nimi on? Antti Hiipakka. Ja ikääkin on? 69. Siis nafti 70. Missä sä oot kotosi? Lapualta. Ja mihin sä asut? Vaasassa. Ja työksesi teet? Eläkeläinen. Mitä oot tehnyt? Vanginvartijana. Oho. Oliko paljon tuttuja? No en tiedä, ei täällä ole näkynyt vielä. Niin, mutta siellä? No siellä on tuttuja, joo. No mikäs tänään esityksen nimi, ootko itse kirjoittanut? Se on, Matti Nykänen on sanonut, että ihmisen elämä se on parasta aikaa. Niin se on otsikko. No sitten se likka kuitenkin käski kerran kylähän pyhäiltana, kun isä ja äiti oli pois kotoa.
Sitten se rupesi heti kehumaan, että kun meillä on uudet vällytteidät jo tuohon alasänkyyn jo ainakin 7 lampaan nahasta. No minä sanon sille sitten, että pitäisikö meidän kokeilla, että pysyykö välly vai väsyykö pylly. No me sitten mentiin sinne vällyjen alle, mutta kun nuoria oltiin, niin unihan siellä tuli, kuulkaa, nukahdettiin sitten. Herättiin aamulla, niin kuulkaa, se kello 7, niin isäntä ja emäntä siinä verhon takana kahvilla. Kyllä kuulkaa, vitsit oli vähissä. Minä kuulkaa siellä painelin, kuulkaa, paitaa housuihin siellä vällyjen alla ja kusettikin niin pirusti. Minä ajattelin, mä tormasin kuulkaa sieltä yhtäkkiä vaan kuulkaa kohti ulkoa, niin isäntä istuu siinä pöydän päässä, näki hyvin, niin huutetta, hei, lakana varas, mihinkä sä meet? Katso, kun mä tukin paitaa housuihin, niin jäi lakana sinne ja se tuli mun perässä. Ja no kyllä se äkkiä selvisi mulle, kuka on lakana varas. Katso, kun siinä luki isolla kirjaimilla, että hotelli Aulanko. Isäntä oli ollut justi ennen tuottajapäivillä Aulangolla. Joo, mutta sitten se vaan sitä rupesi hamuamaan ovipielestä puntaria, niin katso, kyllä minä painoni tiedä. Ei muuta kuin läsimään mua. Minä sain lähtiä. No joo, se oli sitten se. No sitten kyllä mä pääsin julkia ja salaa käymään siellä yläkerrassa sitten sen verran, että sitten mulle sattuu sellainen vahinko, pieni vahinko. Taikka meille sattuu, ei se nyt mikään pieni vahinko, sehän painoo melkein 4 kiloa lopulta. No sittenhän siinä pantiin vauhtia, ruvettiin vihkimään ja ristimään ja minä muutin sinne asumaan sitten oikein se talo. Sitten minä tiesin katsoa, että siellä perällä oli sellainen 4,5 metrin kanava siellä pellon päässä. Minä kiihdytin haisaappaa täyteen vauhtiin. Mä olin viime viikolla justiin voittanut pituudessa 5,30 kyläkilpaa. Minä latasin ja hyppäsin komiasti yli, ja jäänyt edes partahalle. No appiukko yritti samaa, niin sinne putos kulhaa keskelle luomahan liaju. Ja huuti apua siellä. Minä ajattelin, että taapa vähän viljan tulentua. Enkä hätäily sinne sitten sen paremmin. No sitten siitä löytyy riuku, niin minä nakkasin riu. Se kävi kiinni siihen niin kuin leipää ja sanoi, että mennä ylä. Mä sanoin, että jos teet taloon kirjat, niin minä vedän. Se sanoi, että paskan marja, että mä tuollaiselle miehelle annan mitään. Mä sitten ajattelin, että ensimmäinen näytös alkaa ja panin kuulkaa sen riuun olkapäälle ja painoin sitä sinne upoksiin. Se on minuutti kova sana tästä vaan. No sieltä sitten sammako, kun tuo sylykin ja sieltä nousi pintaan. Sanoi, että maat saat, mutta mettätän pitää itse. Kortesjärven SM-valehtelut päätti vaasalainen vanginvartija Antti Hiipakka. Oliko vanginvartijan näköinen muuten? Ei se mun mielestä kauheasti vanginvartijalta näyttänyt. Mutta ei vangiltakaan. Ei vangiltakaan, eikä potentiaaliselta vangilta. Ei. Mutta se, että hänen hahmonsa oli selvästi tämmöinen liukas ja kaupunkimainen ja semmoinen nousukasmainen, että hänen hahmonsa oli sillä tavalla erilainen, kun täällä oli aika monta tämmöistä ihan kansanmiestä. Ja hän oli raikkaasti erilainen ja se asenne oli aika ovella ja semmoinen, just semmoinen vähän kettumainen ja erittäin hyvä kontakti yleisöön. Niin kuin oli aika monella semmoinen suora välitön kontakti yleisöön, jota tarvitaan tämmöisessä. Ostaisitko auton tuollaiselta mieheltä? En. Enkä minä. Ja yleisön suosikki oli aivan ylivoimainen. Meitä on täällä ihan oikeasti 400 henkilöä ja teistä noin 400 tätä voittajaa tai yleisön suosikkia äänesti 171. Ja yleisön suosikki on Antti Hiipakka Vaasasta. Ja sitten päästetään päätuomari Laura Jurkka ääneen. Kolmannen palkinnon tänä vuonna, ymmärtääkseni herrat ovat kilpailleet useana vuonna täällä ja olette jo aikamoisia konkareita. Tänä vuonna kolmannen palkinnon saa Veikko Tuuri. Veikon tarinassa oli hienosti hyvä juoni, joka eteni ja siellä oli valhetta ja siinä oli oma persoonallinen tapa esittää se ja se oli yhtenäinen tarina. Se eteni alusta loppuun eikä katkennut missään vaiheessa. Oikein hyvä suoritus. Toinen palkinto menee mediolle, henkilölle, joka arveli oman loppusijoituksensa. M-
me päätimme olla ystävällisiä häntä kohtaan. Ja annamme hän nyt näin ollen Antti Hiivakalle toisen palkinnon. Kukahan mahtaa voittaa tämän kisan? No, onko sulla mielipide? Ei oo minkään. Nyt kyllä valehtelet. Eli Kauno Luoma. No Laura, mitä tuumit tuukko ensi vuonna, jos pyytävät ja maksaavat? Totta kai ihan mielelläni. Tämä oli musta todella hauska ja mieltä ylentävä tehtävä. Ja ennen kaikkea just se, että näkee, että suomalainen pulinaperinne on vielä voimissaan. Että oli kunnon pitkiä lauseita eikä mitään Kimi Räikköspuhetta, jossa on niin kuin piste joka kolmannen sanan jälkeen. Niin, eikä ole selvää. Että ensi vuoden kilpailijoille voisi sanoa, että nyt vaan miettimään niin kuin omasta kokemusmaailmasta pikkusen laajennettuja ja hurjennettuja juttuja ja nauttimaan sitä valehtelemisen meiningistä. Tiedätkö, mikä puuttuu? No? Naiset. No niin, eli nyt naiset kielet kalkattamaan. Nimenomaan, ne ei ole makuuhaavoa ne kielet. Kiitoksia. Kiitos. No onneksi aloitti siitä talon isännästä ja minä pääsin sillä aikaa karkuun. Kyllä kova metakka jäi seljän taa. Kun niin minä tulin palamatkaa eteenpäin, niin siinä meni akka hypääten pyörän kanssa ja minä meinasin olla vitsikäs ja sanoin, että onko niin kiirus, ettei kerkiä pyörän päälle hyppäämään. No emäntä sanoi, että kun on aivan rengas tyhjä ja minä sanoin, että mulla on uusi pumppa, että koitetaanpas pumpata ja kun minä rupesin pumppaamaan, niin sellainen iso moukura vaan rupesi tulemaan siihen kiakon päälle ja emäntä sanoi, että odota, kun minä saan pinnanneulla ja sen jälkeen taas sopikin sitten pyörä sinne haarukan väliin. Emäntä lähti taas hyppäämään eteenpäin ja tuosta olkapään yli huuti, että kiitos nyt kun koitit, vaikka et saanutkaan. No minä tulin tänne kaupalle sitten, niin tuossa kaupan pihassa käveli sellainen nainen ja siinä oli jotakin niin kuin tuttua. Sitten kuulkaa, minä hoksasin, että sehän on sama nainen, jonka kanssa minä olen joskus vähän niin kuin tiedän, että siihen laihin nuorena kuin ollaan. Kyllä oli kuulkaa nainen muuttunut. Eihän se meinannut muakaan tuntia millään, vaikka mä kuinka selvitin, kuka mä oon. Enkä minäkään olisi sitä tuntenut muuta kuin kävelystä. Kun silloin oli sellainen tyyli jo silloin niin kuin näillä nykyajan missillä, että ne kävelee niin kuin niillä olisi lonkkavikaa jo nuorilla ihmisillä. Se käveli sillä lailla jutkahottamalla. Siitä mä sen tunnin. Muuten meillä oli kyllä sellaista lämpöinen se suhuret. Se oli mua päätänsä pitempi ja kovasti rouvin tekoonenkin. Ja kuka harrastansa oltiin, niin minä sillä pilin ympäri kiinni ja kysyin, että onko tämä kaikki meillä? No ei se nyt aivan synkästi vastaankaan ollut siinä vaiheessa. Mutta sitten kuulkaa, minä rupesin aivan tällä maalaisjärjellä ajattelemaan. Tämähän nainen imöi mun kuivin aivan sanan täydessä merkityksessä. Kun sitä meni katsomaan, niin heti ruvettiin pussia tyhjäämään. Sisuaskin ei kelavannut ollenkaan. Se oli sellainen tyyli sillä, että kun sitä meni kylhän, niin aina vaan piti viedä uusia ja uusia karamelliä. Ja silloin oli niitä jo omastakin takaa paljon. Ja minä rupesin ajattelemaan, että jo mennyt vaikka 50 vuotta oltaas yhdessä. Ja joka päivä näin paljon ostettaas karamellia, niin se meidän pieni tölli olisi jo monta kertaa mennyt konkurssiin. Ja niin me kasvettiin erillensä, niin kuin nämä nykynuoret sanoo, kun ne rupeaa riitelemään. Tällaisia me siinä kaupan edes istuttiin penkillä ja muisteltiin ja naurettiin aivan ottatyhyydestä tällaista entistä nuoruutta. No siihen liukui sellainen hieno limusiini ja kun mä katsoin sitä miestä, niin mulle tuli sellainen miele, että tuo kyllä varmasti pystyy ostamaan karamellia. Se rouva, eli nainen, sanoi, että tuo hänen miehensä ja
se on vähän musta sukkaan, että meidän pitää nyt lähteä vähän niin kuin eri suuntaan. Ja niin minä hyppäsin polkupyörän päälle ja lähdin ajamaan kotiin. No siellä kotona tykättiin, että kyllä minä kävin äkkiä kaupan, mutta tämän ainoan kerran minä jouduin sitten valehtelemaan, että kaupas ei ollut hiivaa. Kiitoksia hyvät kilpailijat kaikille erinomaisesta suorituksesta. Lämpimät onnittelut tälle johtokolmikolle ja vielä kerran ihan kaikille kilpailijoille aplodit. Ja kiitoksia hyvä tuomaristo, olette nähneet paljon vaivaa ja täytyy varmaan Päivin kanssa todeta se, että onneksi emme ole tuomaristossa. Ei ole helppoa valita hyvistä esityksistä sitä parasta.